oon Mohamedel Omara. Muutin pienenä 2-vuotiaana Suomeen ja oma paikka löytyi aika nopeasti 5-vuotiaana putiskentältä. Sudet Kuopiossa oli se eka joukkue, mihin mä eksyin 2 vuotta vanhempien kanssa. Vaikka ne vanhemmat kiusasivat, ne vanhemmat paita aina kiusasivat ja mä itkeen menin aina kotiin, mutta se putis oli heti alusta asti niin kuin se mun juttu. Mä tajusin sen aika nopeasti ja siitä lähtien se on ollut osa, tärkeä osa elämää. Ja parikymppisenä loppui pelaaminen ja siirryin opiskelemaan. Sitten jäi sellainen valtava tyhjiä elämässä. Ja sitten mä luin, että vaikeista pelaajista voi tulla hyviä dumareita. Ja jotenkin se herätti mut, että okei, mä olin pelaajana aika vaikea. Että musta voisi tulla hyvä dumari. Sitten mä lähdin kokeilemaan ja aika nopeasti mä löysin oman paikan sieltä kentältä. Vaikka se alkuun oli hankalaa, että en mä ikinä miettinyt, että musta tulee erotuomarista. Yhtäkkiä mä olinkin se dumari siellä kentällä, niin hyvä niin. Tästä on tullut paljon hyviä kokemuksia ja päässyt vaikuttaa todella laajasti. Mun mielestä tärkein on se, että me ollaan samalla viivalla. Että vaikka erotuomari nähdäänkin auktoriteettina ja muuta, niin me ei olla siellä kentällä kenenkään yläpuolella. Eli kukaan pelaaja ole meidän yläpuolella. Että me ollaan kaikki samalla viivalla. Ja mikä korostuu siinä tämän myötä on se vuorovaikutus. Että miten me sitten puhutaan toisillemme. Ja aina pyrkii erotuomarina muistuttaa pelaajia. Että me erotuomarit kunnioitetaan pelaajia, joukkueita, kaikkia toimijoita. Ja se mitä me odotetaan on, että meitä kunnioitetaan myös. Futis on mulle ollut aina se henkilö, se turvallinen paikka. Futiskenttä. Futis on ollut se paikka, minne on ollut aina helppo mennä. Niin nyt erotuomarina se on korostunut mulle. Mä haluan pitää ne kentät turvallisena. Erotuomarina mun tehtävä on suojella pelaajia, peliä ja vaalia niitä sääntöjä. Yksi tärkeimmistä kohdista on se kunnioitus, jonka ympärille rakentuu nämä kaikki 3 asiaa. Ja mun tehtävä siellä kentällä on pitää huoli, ettei tapahdu mitään syrjintää. Jos tapahtuu mitä tahansa syrjintää, niin me ollaan siinä erotuomarina eturintamassa.